äiti on tulossa lentoasemalta siellä. Joo, hyvä. Ei koske koiran kuppi, ei. Mikä siellä on? Ei koske siihen, ei. Mummi ei tykkää sitä, kun tulee vettä lattialle. Oho, taas kuivausrumpu huutaa. Voi, voi. Ja nuo pitää repiä paisnoa käsipyyhkeet muutama kerta päivässä. Noin. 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 Hyvä. Noin se pyyhkii sillä lattia, kun se on nähnyt, kun vesikuppi on kaatunut. Niin mä oon jalalla ja luutulla sen kuivannut, niin nyt se matkii. Kaikki se matkii. Mä just tein, kun noin kun koiran vesikuppi kaatuu, niin mä panen tommosen pyyhkeen jalan alle ja pesen. Hän matkii. Voi hyvänen aika, kyllä se on yksi peli.